peliura on lähtenyt liikkeelle just tota parisen vuotta sitten, kun mä pelasin vähän leikkirahoilla ja sitten free rollista, tai mä itse rupesin grindaamaan free rolleja, niin sitten, että mä tyyliin 10 pöytää vedin samaan aikaan eri saiteilla ja sitten mä onnistuin voittaa jotain pientä ja siitä se lähti nousuun sitten limit käteispeleissä. Sanotaan, että kesti aika kuukausi, että se mun 10 dollarin free rolli voitto oli niin kuin jo 300 dollaria. Siitä mä siirryin sitten vaan no-limittiin suoraan ja siitä lähti sitten aika nopeastikin nousuun. No nykyään mä pelailen itse asiassa nyt eurooppalaisin niin kuin periaatteessa kaikki isojakin, jos siellä on niin kuin jotain heikkoja pelaajia, että tavallisesti just niin sanottu grindilevelit on nämä 50 ja 10-20. Sitten isompaa, jos on joku heikompi pelaaja mukana. Mutta mä muutenkin vedän eniten niin kuin potlimit Omahaa. Vaikein juttu mulla oli, että mä vedin sitä täysrinkiä niin kuin no-limittiä, jossa niin kuin periaatteessa voittaa kyyläämällä, venäämällä niitä isoja pareja tai settejä ja sitten niin kuin ottaa niin kuin kalalta rahat. Mut niin kuin vaikeuksia oli siinä siirtyessä sit shortti niin kuin rinkeihin, että kun siellä oli, tuli blindit niin usein ja ei voinut niin kuin vetää yhtä tiukkaa ja se oli tosi vaikeeta. Niin kuin. Et siinä sitten mä vedin niin kuin aika break-even kuukauden ajan melkein siinä siirtyessä, kunnes mä sitten aloin vähän pikkuhiljaa oppia sitä. Jos mä vedän jotain isoja tasoja, niin mä yritän keskittyä just vaan niin kuin muutamaan pöytään, mutta jotain 50, niin helposti joku 6-7 pöytää samaan aikaan. Niin paljon kuin niitä löytyy niin kuin semi-hyviä. Tai no siis mä oon muutenkin pelannut nyt läppärillä, mutta nyt mulla on ylimääräinen näyttö, että sit kun ne kaikki on ihan täynnä, että ei, niin kuin, ei se pieni overlappi haittaa, mutta sit kun ne on ihan täynnä ja pitää vielä saada niin kuin lisää pöytiä, niin sit se alkaa vähän riittää. Kyllä mä oon aika silleen hyvin multitablaan kuitenkin, kun mä vedin yhdessä vaiheessa sittareitakin tyyliin 10 kerrallaan ja tällöin, niin kyllä mä oon ihan tottunut siihen, että ei se tuota ongelmia. No todella harvoin, niin kuin, mutta just jossain yökerhoissa niin aina tulee joku tyyli ja selittelee. Ja onneksi olkoon tulee kännissä hyputtelee, mutta ei muuten. Ennen mä vedin just vaan niinku yhtä pelimuotoa ja tälleen, mutta tota, mä oon tajunnut, että mulla on niinku aika hyvä ymmärrys niinku pokeria kohtaan niinku muutenkin tälleen. Et mä pystyn periaatteessa vetämään niinku kaikkea mun mielestä yhtä hyvin. Tai mä en pysty sanoa, että mä oon niinku parempi yhdessä pelissä kuin toisessa. Että turnauspokeri, se nyt on vaan tavallaan vähän erilaista. Et mä tykkään, se on sinänsä vähemmän stressaavaa, että siinä ei pysty montuttaa niin kauheasti. Et mä pidän yleensä sunnuntai nykyään just turnauspäivinä. Et siinä ei tule niin kauhean vaikeita päätöksiä, kun sä oot aina se, sulle kauhean syviä stäkkejä. Ja niin se on yleensä vähän jotenkin helpompaa ehkä. Vaikka se ei ole helppoa, että siinä on omat niin vaikeudet, mutta mun mielestä se on jotenkin kuitenkin helpompaa. Et sen huomaa just siitä, että niin käteispelaajat, niin ne oppii tosi nopeasti turnauspokerissa, kun niille opettaa. Että niinku parissa viikossa jopa pärjää ihan hyvinkin, mutta sitten taas turnauspelaajan on tosi vaikea pärjätä niinku käteispeleissä, koska pelaajat on niinku jotenkin osaa pelata paremmin niinku flopin jälkeen käteispeleissä. Periaatteessa ei sitä pärjää tai sitä voita, ellei oikeasti opiskele sitä peliä, että koska siinä viedään vielä se reikki välistään ja joka potista, niin siinä pitää oikeasti olla, niin kuin, se ei riitä, että sä oot ihan vähän muita parempi, vaan se pitää niin kuin, olla niin kuin, reilusti parempi. Ja sitten vaikka jotkut, vaikka ne opiskelee, niin ne ei oikein kuitenkaan pärä, kun niillä on sitä niin kuin, itsehillintää. Että niin kuin, kun menee hermot, niin sitten menee ja sit menee loputkin rollista. Että se on yksi niistä tärkeimmistä ominaisuuksista. Tosi monet niin kuin, tällaiset hyvät pelaajat, niin ne on aika rauhallisia ja niistä huomaisit, että ne ei ole silleen kauhean äkkipikaisia ja niin kuin hermostu helposti. Et esimerkiksi mäkään, niin kuin mä todella harvoin vihastun tai tällä, että niin kuin, aika rauhallinen mä oon muutenkin luonteeltani. Et siinä mun on ehkä vähän sitten erilainen. Et eihän se mikään, niin kuin, en mä nyt väitä, että jos sä oot rauhallinen, sä pärjäät, jos sä et ole, niin sä et pärjää vaan. Niin kuin, mutta se vaan jotenkin niin kuin, tuntuu olevan jonkinlaista yhteistä, mutta eihän se. Et siinä mun on sitten vähän erilainen. Mutta. Ja sehän tilttaakin välillä ihan kunnollisia rahoja menee. Että kyllä se olisi paremminkin pärjätä. 2+2 oli just tota, joku trade kolmesta niin kuin, botista tai niin kuin, kolmesta pelaajasta, jolla oli ihan samat statsit, niin kuin, joku 100%:n, niin kuin, mitäs mä nyt sanon, niin kuin, esimerkiksi avasi ihan yhtä paljon käsiä ennen floppia ja pelasi flopin turnin ja riven ihan samalla lailla. Niin, luultavasti ne oli botteja, full titti bännäs ne kai, mut siis sellaiset botit, pokeri on muutenkin sellainen peli, että sellaiset botit, niin okei, ne pärjää ehkä just joillain tasoja, esimerkiksi nolimit satasessa, mutta siis ei mua haittaisi ollenkaan, jos mulla olisi niin kuin botti mun pelissä, koska niin kuin,
sä pyrit aina hyväksi käyttämään vastustajan virheitä, ja nämä botit tietenkin tulee tekemään niin ihan kunnollisia virheitä. Ei kukaan ole niin hyvä pelaa, ja sitten vielä ohjelmoimaan, että saisi sellaisen täydellisen pelaaman botin. Et niin jos pelataan yksi ilta kavereitten kanssa sittari, niin se on niin 90% tuuria vaan, että miten ne kortit tulee, kun 50 jaan aikana niin kuin, et sä kauheasti ehdi saada sitä. Mutta sitten kun sä pelaat kuukauden netissä, sulla on niin kuin otos on yli 30 000 kättä tai jotain, niin sitten se niin kuin alkaa olla taas 90% taitoa ja 10% tuuria. Että sitä pitempi otos, niin sitä vähemmän se tuuri vaikuttaa siihen. Et periaatteessa niin kuin vuoden jälkeen se tuurin osuus on niin minimaalinen, että siitä näkee vaan sen taidon. Mun mielestä se ei ole, tai siis mun mielestä se ei ole tosi vaikeaa, mutta esimerkiksi mun isoveljellä on ollut, en mä tiedä, siis mä oon yrittänyt sitä opettaa ja tälleen, että mä luulen, että se on vaan, mutta se niin kuin jotenkin tilttaa aina ja sitten se pistää ne menemään, että ei se pysy siellä mikroleveleillä. Että se riippuu aika paljon niin kuin just niin kuin tyypistäkin, että jotkut ei vaan tarkoitettu niin kuin pokerin pelaamiseen. Että esimerkiksi taas mun pikkuveli, niin se pelaa just näitä roolipelejä. Mä yritän sanoa sitä pokeria, koska mä luulen, että se on just samanlainen, tai se on tosi samanlainen kuin minä, että niin kuin matemaattinen ja tällä, ja se voisi pärjätä ihan hyvin taas. Et jos mä sitä, jos se oikeasti ryhtyisi siihen ja mä opettaisin sitä, niin kyllä mä luulen, että tyyliin vaikea sanoa, mutta ehkä kuukaudessa niin voisi jo viitata nämä NL50 ja 100 melkein. Et niin kuin, kunhan siinä on tarpeeksi motivaatiota ja jaksaa pelata tarpeeksi ja oppii, niin kyllä siinä aika nopeasti mun mielestä voi.